onko meillä media paikalla? Facebook, kuse. YouTube. Toimiko joku kuka? Joo, kaksi kuvaa. Okei. Me ollaan tehty elokuva. Punaisiin päin 12.4. Maksimissa Finkinossa. Enkä ostaa lippuja. Trailer on nyt YouTubessa myös punaisiinpäin.com. Käykää tsekkaamassa sieltä. Näytöksiä tulee myös Ouluun, Turkuun ja Tampereelle. Näin pois. Eikö se vitu YouTube toimi? Sanokaa YouTube-tyypeille siellä, että... Sillä mennään. Okei. Punaisiinpäin.com. Tää on.